aamulla vielä, niin mulle tuli mieleen, että tämmönen juttu, että jos joku haluu sponssata meikäläistä, niin voi meikäläiselle lahjoittaa hyvän tietokoneen, niin saadaan hyviä videoita. Tämmönen, että kun meikäläisen tää kone on kohta leviimässä, niin pitäisi saada jonkunlainen uusi ehkä, tai saadaanko tää vielä kuntoon. Niin jos joku haluaa sponssata meikäläistä ja pistää meikäläiselle koneen tuleen, niin mikä siinä? Ei tässä sen kummempaa, mä laitan lisää videota tulemaan ja hyvää alkavaa viikonloppua kaikille ja tämmöstä. Katsellaan taas videoissa ja katsellaan, mitä tää ilta tuo tullessaan näihin kuviin tunnelmiin täältä tähän.